Mä kaivaitten välissä aika häkkis, näis viisareissa viiveet, kun liikaa viihteis. Pitkä ripaus on kasvanut kai normi, kun totuutta pullosta moni täyt onkin. Ja vapaus on päätteis, epätoivoo. Pullo perikö maa, hitto soikoon. Tuhansien järvien välissä aika anke, kun jengi kettaa sururyppää lähimmäisi hanke ja puhuu. Tiskillä ku saarnamies, vää selvänä turpakin ja naamahies. Pitkä ripaasi tartuta takas, ei dippä täppää mut ämpäri ja pahaa. Ryppy brende, jos puolika tunneta. Pikku maistessa kaikki on niin lunkeja. Valakurkos moni vanno muuttuvassa. Pari päivää kantoon lava. Tarttuu pitkään ripaan, niin kyllä se helpottaa. Kittaa huolet, kittaa surut pois, niin kaikki on helpompaa. Tarttuu pitkään ripaan, niin kyllä se helpottaa. Kittaa huolet, kittaa surut pois, niin kaikki on helpompaa. Nuori kotikasvatusta porstua oksentaa, sukupuun pudotti ontuva polven vaan. Hyväksy tilansa ja jatka, ku ei oiska ongelma. Yrittää oppia, mut sama sivusta katso ja opettaa. Menneisyyttä kännissä mongertaa, alituu siis kasvukivus kämpillä movettaa. Tarttuu pitkään ripaa, hetke ei oo missään vikaa. Mut tämä keskekasvusus pistää vihaksi, silti tuntuu kuin ne elinvoima editoitasi puvuksi muiden bileisiin, jotka valmiiksi jo puristavat kurkkuun. Niin teen sen me tahtomatta ollessaan heikko ja kietoutuu ylle entis tiukemmalla itsesäälini peitto. Tytöt tanssivat tuskansa pois, äijät norkolle bares, kun ei tiedä missä muualka ois. Ei tunneta tunnista olemassa oloa, täs tuntemattomien völjys aina valo päällä, mut ei ketään kotona. Tarttuu pitkään ripaan, niin kyllä se helpottaa. Kittaa huolet, kittaa surut pois, niin kaikki on helpompaa. Tarttuu pitkään ripaan, niin kyllä se helpottaa. Kittaa huolet, kittaa surut pois, niin kaikki on helpompaa. Ihminen ottaa viinaa. Aina että se muka se yhden kalian muka kestää ottaa. No älä olla. Ja piru sitten, että kyllä se vielä toisen kaliankin otetaan ja sitten no eihän sitä sitten on minkä näköistä tolokkua. Tästä sitten se saattaa mennä monta päivää. Onko sulla tämmönen tilanne? No semmonen niin. Montas päivää sulla on nyt mennyt? No ei nyt ole konapa ollakaan, kun mä tulin Sallaan, niin no mikä päivä nyt on? Maanantai tässä alkaa. Maanantaina? No ei tämä minä pahastikaan ole, helvet. No, perjantaina tuossa Laaran mökillä käytiin saunomassa ja siinä muka sixpackin jo. Niin no 3 päivää. Niin. 2 päivää, niin. Akka huutaako yön.